Täällä tanssikoulussa Takella käy Vilske ja Vilinä. Varsinkin nyt, kun tuleva On Stage kevätshow lähestyy huimaa vauhtia. Nyt päästään yhdessä vähän katsomaan tuonne sisälle, että miltä ne meidän harkat oikein näyttää. Come da poca picchita va bene, si tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come da venen cave di I love you, papà l'americano. Ei sentään. Joskus menee vähän hassutteluksi, mutta kyllä me oikeasti tälle reenataankin. Mennään ulos sisältä pois. Let's go! Et voi jäädä tänne istumaan. Päivältä enemmän, show lähestyy ja vitsi hieno juttu. Tanssissa on hienointa se, että siihen saa eläytyä ja purkaa paineet ja sitten se on semmoista rakkautta. Ville, miksi kannattaa tulla On Stage Show? Totta kai kannattaa tulla. Tornio on pieni paikka ja tuommoista jotakin järjestetään, niin mahtavaa. Kaikki tervetuloa. Ich que so del rock, ich que so del